aqui. Olha o quente. Joo, ja mikä se toisen äiti? Urpuja? Urpuja, Jutta ja Kati. Kati oli silloin. Joo. Enkä minäkään aina kaiken, mutta mä ajattelin, että tämä nyt kuuluu tämmöisen teidän teemaan hiukan, että on tämmöisiä jänniä, spooky juttuja. Saitko sä? Ota sille vaan. Ota sille vaan. Huomenta, että pitää kalaa sitten tässä. Mm. Okay, somebody's welcoming you. Yes, thank you. We don't like that. No, wrestling in tänne. Really? When they sell the mansion to the Turku city. Mm-hmm. He died here. 67. Mm-hmm. That room there is the one where the story of the little baby starts. And it's warm, the baby yeah. comes from the garden and is hunting here. There, so she escaped from being here and refused to come back to sleep. Mm-hmm. Nyt sulla on ehkä pikkasen helpompi puhua. Toivon mukaan sä puhut meille. Tämä on se laite, joka suhisee. Sen kautta sä pystyt ehkä puhumaan meille paremmin ja helpommin. Sano jonkun nimi meistä. Emma. Emma. Ei ole Emmaa täällä. Voitko sä sanoa mun nimeä? Voitko sä sanoa tuon herran nimeä, joka tuolla tämä osoittaa? Saatutko tietää? Kuinka täällä on myös moni muu.
mitä mä en sulle nimellä sanonut. Voitko sanoa jonkun nimi? Espa. No. Tää on isompaa. Isompaa. Okei. Mä oon Jupe. Voitko sanoa oman nimen? Tuliko taas Matti? Tuli. Ei voi olla totta. Jos sä olet Matti, kiitos, on täällä taas. Mitteri. Jupe. Jupe. No niin Matti, jos sä sanot Jupekin perään, niin kiva sut täällä. Voitko sä sanoa myös vaikka Marko? Do you know why we're here? If you can understand me, can you tell me your name, please? Michael. Yeah. Did you hear that, right? Yeah. Sounds like Michael. It was a very good Michael. Can you tell me, is your name Michael? Yeah. Michael, can you hear me? Is there anyone here called Michael? Michael, can you hear me? Michael, do you understand English? Yeah. Yeah. Good. Can you give us the name of the building? That sounded like Funeral to me. Group hug, yeah. Is it you? Yeah, definitely. Is it Sprinkler or Sprinkler?